Tosiaan sain joululahjaksi tämmösen GoPro ja ajattelin tulla tekemään aamunometta videota täältä Hieholasta. Kun mä hoitelen tätä. Ensin vähän noita rehuja tähän sivuunpäin, että saa laitettua noita nappuloita. Joku vissiin järsii tuota vaneeria. Meinaa vähän loppua. Yhdet kauhat mä oon molemmille karsinoille aina ruukannut jakaa tähän. Tän tästä säkistä loput, kun on niin vähän. Se joku vissiin jättänyt kärryt tähän, kottikärryt tähän tielle. No. Aukastaa ovet välikköön, että voi rehuja vähän jakkaa tonne. Pitää kahtoa, että tarviikohan nää täällä rehua. Juu, tähän voi lisätä tuo. Nyt kun katsottu, että pitää jakkaa tuonne rehua, niin käännystetään nämä vapparit hehkuu tuolla. Hehkulla käyntiä. Tää on tuo lukko, että lähtee, että pystyy liikuttamaan tästä. Jää vaikka tänne näille ensin.
Noin, nyt on rehut jaettu. Tää vähän ehkä tätä puhistaa tätä ruokintapöytää, kun aina pääsee vähän värisemään tuota rehua tuohon. Tässä on ainakin enimmät rehut pois. No, on se käsiksi. Nää vois antaa näille. Noin. Nyt testaa niille ihan pienimmille tuonne toiseen päätyyn. Niille pitääkö antaa kottikärryillä vähän rehua, kun sinne ei pääse tuolla Bobcatilla. En tiedä, onkohan mulle tulossa joku dementia, kun ensin unohtui jakkaa nappulat nuille ja sitten unohtui vielä peltorit päähän, kun tuli tuolta Bobcatista. Meinaa kaatua nämä kottikärryt. Niin joo, voitte sitten kans kommenteissa kertoa, että millaista videota haluaisitte tällä GoProlla. Pitäisikö seuraavaksi tehdä vaikka jotain appeen tekovideota tai jotain muuta. Ei tuolta sammuta paloa. Tää vähän potkia näitä. No ei ne liiku tosta mihinkään. Näyttäkö nämä purupaalit jäänyt tuohon eteen. Ei pääse Bobcatilla tuohon. Sitten pukkimaan noita rehuja. Tähän kyllä pitäisi olla joku talikko, kun ne lapio ei kyllä ihan sovellu tähän. Nyt kun ollaan noin rehut jaettu, niin voi mennä tänne karsinoiden puolelle kollaamaan näitä paskoja pois täältä. Rupes tuulettimetkin hurisemaan. Ruppeen näitä isomman puolen karsinoita vähän, tai parsia ruppeen nyt puhistaa, niin tääkin on vähän tylsää hommaa, niin mä saan hetken näitä putsaan, mä lyön sitten timelapsin päälle, niin ei kestä puolta tuntia tämä video. Kyllä yllättävän puhasta täällä, ei oo pariin paikkaa vähän levittää uudet purut.
On tuonne ehkä vähän kans. Ja tuohon. Sillä on puhosta. Mä otan tämän rivin päälle ja mä lyön sen tarnapsin päälle. Niin just niin pitkää. Väistäkääpä ne. Väistäkää. No. Nyt on parret kolattu. Mä otan tuossa tuon harjaa ja lähden puhdistamaan noita juoma-altaita. Tuossa on hyvä telinä, että tolleen pyöräyttää tuohon, niin se ei siitä lähde. Oikeastaan tuolta tuo lukko, sitten otetaan tästä tuo kolaa nyt kyllä on paha. Se on tästä keppiistä tästä. Harjalla vähän enimmät puolet ja kaikki täällä. Ai että puolet meni kenkiin tästäkin. Elää sitä kollaa sitä. Ensimmäinen juoma-allas puhdistettu. Väistäpä. Toinen juoma-allas on vähän täällä enemmän. Täällä on vähän enemmän porukkaa aina. Tästä on lähtenyt kiinnikkeet vetää. No tosi kukka hyppää mun selkään, kun mä en saa kyykisten sen. Otetaan harja, kuolot tuolta. Lästää kollaata. Kiristetään takaisin tiukalle, ettei nuo lehmät saa, tai hiehot ei saa kaadettua sitä tuota itekseen. Kun ne ei saa sitten sitä ylös. Kolaa tuonne. Harjea. Missäköhän se letkumpää tuolla? Viruutellaan vähän, ettei heti sotkenut nämä saappaat. Puhistetaan kaikki kykkikset pois täältä saappaista. Joo, menepä muulle sitä. Tää tuun nuoleskelemaan siihen. Kyllä tykkää nuoleskella lehmä. Älkää tulukot tänne.
No. Nyt on kaikki tehty täällä navetalla. Pistäkää kommentteihin, että mitä haluaisitte nähdä lisää aamunavetoita ja niin voisin tehdä kans tänään vielä jotenkin kuvata videon, kun mä käyn iltanavetalla täällä. Moro!